Tullea, Nivala-rihtiä, kiertopalkintoa ja Malkinin kiertopalkintoa. Ei, aloitetaan. No niin, aloitetaan näyttelypalkinnosta. Yksi ainoa auto palkittiin, se oli kaikkinensa muistaakseni noin 40 autoa. Ja kaunis. On ollut muitakin kauniita autoja. Tämä kyseinen auto on rakennettu tuohon kyseiseen vuosiin vuonna 2007 muistaakseni. Aivan kun mä rakennettu, kun nämä muistaa tästä eteenpäin, niin. Noniin. Sellainen musta 350 peta. Matti Juola. Ei muuta kuin mies tänne vaan hakee pokaalia. Missä on? Sieltä löytyy ajanvälistä. Tai puhuhan mä tietysti vaikka ei kuulukaan. Ota vaan sieltä pikkukantoa ja hevosmiesten viereen tähän näin. Ei muuta kuin aplodeja. Kolmospokaalin tänne ja myös sen sun jumalallisen kirjanpidon kanssa, niin mun ei tarvitse soveltaa ihan lennostaan. Sitten tuohon Kasle Suomeen. Kaslessa tällä kertaa jäi Joona Varonen, jolla on Tuomas Perkiö saa kolmannen pokaalin Kaslesta. Puolelle. Kainalo ykkösen ja kakkosen. Otanko mä toisen? Mä voitan toisen. Meinaa vähän tunteen takia, mutta koitetaan selviä tästä. Kaslessa toiseksi tänään suoriutui Matias Lindgreniltä, Mika Keskikorpi on Nivala-rihti Kaslen voittaja. Tuomaristolla, mutta kiitos, ja tää on ollut tosi mahtava päivä. Ja vaikka keli meinasi alakuutella vähän heikohko, niin kyllähän se näköjään auringonpaisteen meille antoi tänne. Ja ei mitään, kiitoksia kaikille, jotka tuli kattoo tänne, ja toivotaan, että tää ei ole viimeinen kerta, kun täällä on kisa. Enkä mä uskokaan, että tää olisi viimeinen. Mitä sä luulet, että mä oon täällä? En mä tiedä, toivottavasti tääkin on täällä tullut ihan mukava jätkä kuitenkin. Niin, mutta mä kysyn, että miksi sä luulet, että mä oon täällä tänään? Sitä mä en. Eikö niin Malkinin kiertopalkinto? Sitäkin, mutta kyllähän monella saattaa olla asioilla syy ja seuraus, kun kilpailupaikkoja käydään vähän kahtomassa välillä. Niin joo, eli sä tiedät ehkä näitä paikkoja, mitä kannattaa järjestää. Niin, ainakin näitä kannattaa kartoittaa tässä näin, vuodelle 25. Kyllä, kuulostaa hyvältä. Juuri näin. Ja sitten oli vielä yksi pystyy. Nivala-rihtin oma kiertopalkinto. En itse asiassa tiedä edes speksejä tulos 3 herrasmiestä. Pitäisikö mun käydä vähän aikaa niille juttelee, että mikäs juttu tää oikein oli, että tämmönen kiertopalkinto järjestettiin, niin mitä tällä haetaan tällä kiertopalkinnolla? No totta kai sille haetaan varmuus siihen, että haetaan ensi vuonnakin. Pakkaan ensi vuonnakin jakaa jollekin. Tänä vuonna. Tiedät sä itekään kukaan sen saa? Siis voittajallehan se lähtee. Kyllä, Mika Keskikorpi saa Nivala-rihtin kiertopalkinto. Sitten olisi vielä yksi pyssy. Tää on yleensä jaettu arvosarjojen finaalikisoissa, mutta onko mä tässä kohtaa mä oon paikalla? Tänä vuonna koska kyseinen henkilö
on täällä paikan päällä. Ei ollut arvosarjan kisassa tänään Suomen arvosarjan kisassa paikan päällä, niin ei siellä voitu sitä jakaa. Falken kiertopalkinto on jaettu vuodesta 2009 jollekin lajin eteen kovasti työtä tehneelle, joko yksityishenkilölle tai sitten poppolle, yritykselle, yhdistykselle. Eli on tehty yleensä vuosia töitä lajin eteen. Tänä vuonna valinta ei ollut edes kovinkaan vaikea. Kyseisen palkinnon saaja on porukka, joka on tai sanotaan näin, että meillä on Suomessa jo tosi monta kuljettajaa tai muutama kuljettaja, jotka pystyy tällä meidän hienolla lajilla työllistämään itsensä ja jopa joskus työntekijöitä. Mutta tämän vuoden palkinnon voittaja on vienyt asian vielä niin paljon enemmän nextille levelille. Se alkaa olla kohta 10 työntekijää. Tehdään fanituotehommaa isosti, välitetään niitä muillekin tiimeille. Myydään kaikkea oheistuotetta, maksetaan jätkiltä palkkaa, että saa tehdä driftingiä. Tarvitsis vielä sanoa, siis kaikkihan tietää jo varmaan. Black Smoke Racing! Näyttelypalkinnoista niin sanotusti välitä, mutta nyt mies värisee kuin haavan lehti. Kertokaa vähän mitä tää merkitsee. No, onhan tää paljon. Ja meillä on paljon jätkiä takana, niin kun on oikein porukka ja arvostettu palkinto. Ehdottomasti oikeeseen osoitteeseen. Kyllä, tästä saa olla ihan rehellisesti ylpiä. Nöyrästi, ehdottomasti oikeeseen osoitteeseen. Ja nimenomaan palkinto on koko Poppolle. Teemu on ehkä se hattupelille kaiken edellä, mutta jäätävän iso tiimi, joka tekee tätä koko touhua. Älkääkä käsittäkö väärin, että nimenomaan se on oikealle porukalle. Mä en sitä ota itselleni, vaan mä tarkoitan näitä jätkiä, jotka on täällä mun selän takana. Nimenomaan, eli Unila Joni, Patrikki, Jyrki, Teemu, itse omistajapohjalta ja kaikki työntekijät ja tiimiporukka ja talkoolaiset, niin jätkät tekee tämmösen pienen autonkin vielä tässä kaiken kiireen keskellä niinku päivätöikseen. Ootteko te kerennyt tähän mitään asiakashommia tässä viime aikoina? Niin. Ei oo paljon asiakashommia tehty eikä oo paljon nukuttu ja Et sitä seuraavaksi viideltä monta. Lassella ja Robertilla varmaan jatkuu pitkän päästä, kun asiakaspinta nimellä tässä. Niin joo. Äänentoisto toimii hyvin ja äänikin toimii hyvin, mutta miksi ei mennä kuulua, niin pidemmistä puheista asioita vielä kerran ja otetaan koko porukka yhteiskuviin erikseen ja kaikki yhdessä, eli lähtikö vielä mihinkään. Nyt saa taputtaa kaikille vielä kerran. Mä voin toistaselle antaa ihan tänne, sillä joudutaan valokuvia, niin toistainen voi kertoa seuraavat jutut. Elikkä meillä on mediassa ollut yksi persona, joka on paljon työstänyt kaikkea tällaisen driftingin median eteen ja ollaan median edustajien kesken haluttu tää toimii kertoo se tästä suoraan, eli Johan, me halutaan palkita sut kunniakirjana lahjakortilla. Tänne saa tulla kuvaamaan noita voittajaporukkaa, kuvataan noita kaikki. Mä en tiedä, mutta on tehnyt, se on semmonen kerran oli tuolla kirjastossa näyttö, kaveri teki mitä töitä. Joo. Se oli kyllä siellä. Mä oon tänne. Niin, jos